Arvoisa herra puhemies! Itsekin kiitän hallitusta tästä Työkanava-esityksestä. Erityisen tietysti tärkeä on tämä työllisyysasteen nosto, mutta vielä tärkeämpää on se ajatus siitä, että kaikille ihmisille taataan oikeus työhön. Me kaikki tunnetaan lähipiirissä useita kehitysvammaisia, jotka on iloisia, ahkeria, osaavia ihmisiä, jotka haluaa tehdä töitä. Ja mielestäni on tärkeää, että hallitus antaa nyt mahdollisuuden heillekin työhön, jossa he pystyvät toteuttamaan itseensä ja pystyvät olemaan osa yhteiskuntaa vahvemmin. Ja tässä on kyse myös vammaisten ihmisten ihmisoikeudesta ja siitä, että he kuuluvat vahvana osana yhteiskuntaa. Yhtiön tavoitteena on työllistää jopa 1 000 ihmistä, ja tärkeä viesti on, että nimenomaan reiluilla työsopimuksilla ja palkalla. Kysyisin ehkä ministeriltä, että miten tätä aiotaan nyt tiedottaa ja saada tätä tietoisuutta lisääntyä täällä. Ja tämä viesti on myös tärkeä kaikille kansalaisille, että jokaisen panosta tarvitaan. Edustaja Rantanen, Mari. Arvoisa puhemies, tämä esitys